Työvoimakoulutukset ovat työ- ja elinkeinohallinnon hankkimia koulutuksia, jotka ovat osallistujalle pääsääntöisesti täysin maksuttomia. Koulutukset on suunnattu ensisijaisesti työttömille tai työttömyysuhanalaisille aikuisille. Muista ilmoittautua työnhakijaksi ennen hakemista. Koulutuksia on tarjolla hyvin monenlaisia, aina päivän mittaista korttikoulutuksista pidempiin tutkintoon johtaviin koulutuksiin ja rekrykoulutuksiin. Koulutuksia on tarjolla ympäri vuoden ja ympäri Suomea. Valikoimaan voit tutustua Työmarkkinatorilla valitsemalla etusivulta henkilöasiakkaat ja haussa oleva työvoimakoulutus. Saavut hakukoneeseen, jossa voit etsiä koulutuksia sanahaun, ammattiryhmän ja sijainnin perusteella. Kun olet löytänyt kiinnostavan koulutuksen, tutustu huolellisesti ilmoituksen tietoihin. Koulutukseen voit hakea sähköisesti hae tähän koulutukseen napin kautta. Nappi löytyy ilmoituksen lopusta. Hakemus kannattaa jättää esimerkiksi pankkitunnuksella palveluun tunnistautuen, jolloin hakemus astuu heti voimaan ja on sitova. Halutessasi voit hakea useampaankin työvoimakoulutukseen kerrallaan ja vaikka ympäri Suomea. Tarjolla on myös verkkokoulutuksia. Jos olet työtön tai lomautettu, voit saada työvoimakoulutuksen aikana sitä työttömyysetuutta, mihin sinulla on oikeus työttömänä ollessa, mahdollisine korotuksineen sekä kulukorvauksen. Lisätietoja etuuksista eri elämäntilanteissa löydät Suotuisa suunta -blogin tekstistä, jonka linkki on videon kommenteissa. Voit olla myös yhteydessä meille koulutusneuvontaan. Kovasti onnea koulutushakuun!